äidillä kengi ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aiheena on, että miksi en tykkää asua Turussa. No, aloitella video M15, joka kerta ihmettelee tätä samaa kysymystä. Miksi en tykkää asua Turussa? No, tehdään sitten video. No niin, syynä on se, että Turku on liian iso kaupunki minulle. Ja minä en tykkää isoista kaupungeissa olla. Mä inhoan olla isoista kaupungeissa. Ja niin. Nyt mä voin ehkä chillata, mitä joku Turkupäivä tommoista, mutta ei, en mä halua asua siellä. Jos mä muuttaisin johonkin toiseen kaupunkiin, niin mä muuttaisin johonkin mieluusti joku pikku kaupunkiin. Mä en ole sellainen tyyppi, joka tykkää asua suuressa kaupungissa. M15 voi olla, ja ehkä se haluaa olla sellainen, joka tykkää asua suuressa kaupungissa, mutta mä en oo. Jokainen ihminen ei tykkää asua suuressa kaupungissa. Niin mä olen just sellainen tyyppi, joka tykkää asua pikkukaupungissa. Ja tää laitila on just se sopiva paikka minulle. Tää on mun pysyvä kotikaupunki. Minä en muuta minnekään. Mä pysyn laitilassa ja mä oon kokenut, että tää on mun paikka. En mä tuu ikinä muuttamaan mihinkään Turkuun tai Helsinkiin tai mihinkään muualle isoon kaupunkiin. Jos mä muutan, niin se on oltava just se pikku kaupunki. Et. Joo. En mä viihy isoissa kaupungeissa. Mä tykkään enemmän näistä pikkukaupungeista. Siinä voi olla sekin syy, että jos mä muutan isoon kaupunkiin, esimerkiksi Turkuun, niin siinä on kauhean etsiminen, että missä on kaupat ja missä on Lokomo ja niin poispäin. Et isoissa kaupungeissa on se huono puoli, että siinä saa etsiä monta tuntia ennen kuin löytää jonkun. Ja en mä oikein tykkää muutenkaan kulkea isossa kaupungissa, mutta välillä mä tykkään kulkea, välillä ei. Näin on. Ehkä se olisi iso syy, miksi mä en muuta ikinä Turkuun asumaan, koska se on liian iso kaupungi minulle. Minä en tykkää olla isoissa kaupungeissa, mutta tykkään asua vaan pikkukaupungeissa. Et joo. Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanava Okken muistoksi.